voittaa numero 85 Veikko, joka on Ökerhankia, ja sitä ohjaa Henrikka Pelkonen Hakunilan seudun koiraharrastajista. Valmistautuu numero 86 Torstia Elina, 87 Seppi ja Jessica sekä 88 Jaffa ja Boon. Merikakkosten B-kisassa nähtiin vallan hienoja tuloksia. Nähtiin myös 2 koiraa, jotka nousivat Äkilitin kuninkuusluokkaan eli 3. Luokan voitti tänään Ökerhankien Veikko, ohjaajana on Henrikka Pelkonen. Hienolla ajalla -8,99 ja heille siis myös serti. Tämä oli heidän viimeinen kakkosuolta. Toiseksi tänään X-rotuinen Itupa, ohjaajanaan Madeleine Björklo. Heille myös hieno nopean olla-ajalla -8,21 ja toinen serti. Eli hekin jatkavat tästä lähtien Äkilitiuraansa 3. luokassa. Myös 3. tullut Shermanin lammaskoira Otti ja Iida-Maria Seppälä saivat hienon nollan ajalla -6,87. Ja tämä koirakka mittelee taitojaan vielä kerran.